No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille vähän idiootien kylän mielikuvitusystävä ongelmasta. Tämä meni tarkalleen ottaen silleen, että kun maailmankaikkeuden alussa oli olemassa semmoinen yksi olento nimeltä Jumala. Ja Jumala silleen suuressa viisaudessaan kelasi joku päivä, että mitä jos mä vaan kehittäisin ihan vitusti sellaisia mielikuvitusolentoja. No, Jumalahan sit pyöräytti semmoisen pienen simulaation nimeltä idioottien kyllä siihen niinku aikaiseksi ja asetti sinne muutamia juttuja lähiöostarin ja tämmösiä meininkejä Jumala asetti sinne. Ja sit se täytti sen mielikuvitusystävillä. No, tämähän oli ihan vitu hankala tilanne sit siinä vaiheessa, kun ne mielikuvitusystävät tajusivat sitten jossain vaiheessa, että ne tarvii semmosia kulkuneuvoja, millä ne voi niinku liikkua ympäriinsä sitä mestaa. Ja nehän rupesi sit vittu kehittää tämmösiä kulkuneuvoja, mihin mahtui ainakin 6 mielikuvitusystävää kerralla. No, ensinnäkin nämä kulkuneuvot kutsuttiin vissiin autoiksi tai jotain, niin nämä oli ensinnäkin ihan vitu hankalia kapistuksia siinä mielessä, että ne painoi ihan vitusti ja ne kulutti ihan vitusti polttoainetta. Mutta Jumala joutui sitten keksimään tämmöisen käsitteen kanssa kuin Lähi-Itä siinä vaiheessa, että sitten saatiin jotain tämmöistä öljyä sitten. Ne sieltä idioottien kylästä sitten tietty lähti sinne Lähi-Itään sitten sotimaan sitten niiden, kutsuttiin vissiin muslimeiksi tai jotain, niin niiden kanssa sitten sinne siitä öljystä. Ja sitten ne saikin sitä sieltä niiden mielikuvitusystävän biileihin sitten. Ja niillä ne sitten ajeli siellä idioottien kylää sitten ympäri. Kutsuttiin vissiin, oliko se amispoppia vai mitä ne soitti niissä mielikuvitusystävän biileissä sitten, kun ne ajeli sitä idioottien kylän toria siinä sitten ympäri niillä vittu sotimalla saadulla öljyllä sitten sieltä. No, tämä oli tietysti semmoinen tilanne, että Jumala kun katteli tätä silleen sivusta, niin se oli kyllä silleen, että ei saatana, että mitä mä oon nyt saanut aikaiseksi, että täällä on vittu kymmeniä tuhansia mielikuvitusystäviä ajamassa ympärissä jotain vittu toria soittamassa jotain tämmöistä vittu paskamusiikkia. No, siis Jumala ei jotenkin oikein niinku sulattanut tätä. Se katsoi niitä muslimeja ja oli silleen, että noilla on kyllä tietynlaisia hyviäkin juttuja, mutta sitten noin vitu äärifundamentalistit, niin noin on kyllä nyt jotenkin vähän vinksahtaneita. No, Jumala rupesi sitten tuossa vaiheessa miettimään semmoista reformaatiota, että miten mä nyt niinku saan tämän vitun kansan taas niinku uudelleen niinku ruotuun. Että niinku, et ei tämä nyt vittu tuu kuulonkaan, että meillä on vittu joka tyypillä on vittu 6 mielikuvitusystävää ja 6 mielikuvitusystävä biiliä ja kaikissa niissä on 6 mielikuvitusystävää. Niin ei tämmönen juttu niinku tuu vetelee pidemmän päälle. Mitä Jumala tässä vaiheessa tietty ajatteli sit? No, Jumala soitti tämmöselle tyypille, nimi taisi olla joku, olisiko se ollut joku Saddam Hussein tai jotain. Soitti sille. Otti sen numeron sieltä ja sen Saddam Husseinin numero meni sille jotenkin sille Hussein, Saddam Hussein, 0000 tai jotain tämmöstä. Se soitti sille ja sitten Saddami vastasi sit sieltä ja sitten se kysyi sieltä Jumalalta, että mitä vittua sä mulle soittelet, että sähän tiedät, että mä palvelen vaan saatanaa. Ja sitten Jumala sanoi, että vitu kusipää, että mulla on nyt sulle tämmöstä asiaa, että täällä idioottien kylässä, niin täällä on näitä vitu kusipäitä, jotka ajelee näillä niiden saatanan mielikuvitusystävän biileillä ympärissä ja soittaa jotain vitun amispoppia, että mitä me näille pitäisi tehdä. Ja sitten Saddami oli siinä silleen, että me voitais. Ja sitten se lähetti Jumalalle semmoisen pienen dokumentin sitten sieltä, jossa oli semmoinen improvisoitu joku semmoinen improvisoitu juttu siinä sitten. Ja Jumala katsoi sitä ja oli silleen, että mä en ole ikinä nähnyt näin hyvin improvisoitua jatsia. Ja sitten Saddam Hussein oli sitten siinä silleen, että no et tietenkään nähnyt näin hyvin improvisoitua jatsia. No, Jumala sitten katsoi siitä sen, ne jatsinteko-ohjeet siinä sitten, ne improvisaation jatsinteko-ohjeet sitten siinä, ja katteli niitä hetken ja
ajattelin, että miten mä saan, niin kuin, että ratkaiseeko tämä improvisoitu jatsi nyt kaiken. Ja sitten siinä kävi silleen, että se lähetti sitä vitu improvisoituun jatsiin, jonka Saddam Hussein oli säveltänyt, niin se laittoi sitä semmoiseen palveluun, nimi taisi olla joku, oliko se joku YouTube tai jotain, niin laittoi sitä sinne. Ja sitten siinä kävi silleen, että ne tyypit, jotka oli ennen soittanut sitä vitun aamispoppia, niin rupesi yhtäkkiä soittaa sitä improvisoituun jatsiin niissä autoissa. Ja ei vittu, mikä muutos siitä saatana tuli siis. Siis ei helvettilä, niin oikeasti niihin vitun niihin improvisoituihin mielikuvitusbiileihin, niin niihin kasvoi semmoiset vitun siivet siihen, niihin reunoihin. Niitä ruvettiin kutsua vissiin, oliko se joku lentokone tai jotain. Ja siinä kävi sitten silleen, että kun ne lentokoneet, ne niinku veti sisäänsä niinku satoi kappaleet niitä vitun mielikuvitusystäviä. Niin ei saatana, kun ne lähti lentämään niin mielikuvitusystävä lentokone ja sitten nämä idioottien kyläläiset, niin Jumala ei oikein tajunnut, että mitä se oli saanut siinä vaiheessa aikaiseksi, koska ne lentokoneethan tietysti kulutti ihan vitusti vielä enemmän polttoainetta kuin ne autot. Ja sit Jumala soitti uudestaan Saddamille ja oli silleen, että Saddam, et sä Saddami, sä aiheutat nyt vaan vittu tämmöseen jutun, että tää menee vaan huonompaan suuntaan koko ajan. Ja Saddami oli silleen, no älä multa kysele, että ei tää on mun työ, että niinku, että mä sanoin jo, että mä oon vaan saatanan puolella tässä hommassa. Ja sit Jumala oli silleen, ei vittu näitä tyyppejä, voi saatana, mitä mä teen. No. Saddam sitten, eikö siis Jumala sitten siinä vaiheessa soitti tämmöiseen osastoon, joka oli käsitellyt tämmöistä tautia nimeltä pernarutto jossain vaiheessa. Jumala soitti sinne ja sanoi niille vitu pernarutto kusipäälle siellä, että hei, rutto kusipäät, että pystyisitte tekemään mulle jonkun semmoisen viruksen jolla tämä vitu saatanan lentäminen saataisiin nyt vähän vähenemään tästä. Että nämä vitun idiootit täällä idioottien kylässä, niin kuluttaa kaiken saatanan polttoaineen, joka on vittu sotimalla saatu, niin vittu siihen, että ne lennättelee ympärissä näitä vitu mielikuvitusystäviänsä, että eihän tässä ole mitään vitu tolkkua, että saatana, että auttakaa nyt mua. Sieltä sitten sanottiin sieltä labrasta silleen, että no kyllä me varmaan saadaan sulle joku tämmönen juttu aikaiseksi, mutta tämä saattaa olla aika vaarallinen sitten niiden idioottien kyläläisten kannalta, että silleen, mutta Jumala oli sitten siinä silleen, että no sanokaa mulle, että kuin todennäköistä tämä on, että sit niinku tämä niinku teidän kehittämä sairaus niin jotenkin sitten niinku auttaisi tätä, että tämä vitun näiden mielikuvitusystävien satana ympärisen lennättely niin loppuisi. Ja sitten ne sanoivat, että no, se todennäköisyys, että näin kävisi, niin on about 99%, että se loppuisi kokonaan. Se loppuisi vittu siihen. No, Jumala oli silleen, loistava juttu, tehkää se. Ja sitten ne teki. No, idiootteen kyllä sattuu olemaan tämmöinen joku vitu uutistoimisto tai jotain siinä vaiheessa, ja nehän rupes vittu painaa niitä vitun lentolehtisiä ja muuta ihan vitusti sille kansalle, ja varoittelee tämmöisestä jostain vitussairaudesta, joka sit niinku aiheutti sen, että ne ei voinut enää lennätellä niitä vitun mielikuvitusystäviinsä niinku ympäri maapalloa. No, siinä kävi sitten tälleen, että ne vitun amisjätkät, niin ne rupes tietty pyörii siellä sitä vitun tori ympäri sitten ja jatkaa sitä amispoppinsa soittamista. No, Jumala oli siinä vaiheessa silleen, että no, noi tyypit, niin noi on niin pieni ongelma, että meidän tulee nyt suht niin kuin kiinnittää huomiomme näihin suurempiin ongelmiin. Ja kaikki meni hyvin, joku 2-3 viikkoa. Kunnes sit sieltä idioottien kylästä joku idiootti keksi silleen, että mitä jos me ruiskutetaan noihin kaikki meidän mielikuvitusystäviä samaa virusta, mutta vähemmän. Ja sit toivotaan, että ne ei saa sitä virusta. Ja sit joku oli sieltä silleen, että ei vittu, kui hyvä idea, että tehdään se. Ja sit ne ruiskutti sitä. No, tästä kävi sit
tietty silleen, että ne oli laittanut siihen vitun rokotteeseen, tai ei rokotteeseen, siis ei ollut kysymys mikään rokote, siis se oli vaan tämmöinen ruiskute mitä nyt, missä oli sitä vitu tautia, ja sitten sitä vaan iskettiin ihmisiin, tai siis mielikuvitussysteemi. Niin mitä siitä sitten kävi? Niin se oli vitun mielenkiintoinen juttu. No siitähän kävi tietty tälleen, että ne mielikuvitusystävät, niin ne tietty kaikki sai sen sairauden. Ja sitten se kävi silleen, että koska ne kaikki sai sen sairauden, niin ne kaikki kuoli siihen. Ja tää on niinku tämmönen juttu, jonka Jumala halusi tehdä sen takia, että Jumala oli yksinkertaisesti vitun niinku epätoivonen niinku ihmiskunnan kannalta. Koska ihmiskunta oli laitettu tälle maapallolle. Tämä maapallo oli ollut aika paljon resursseja. Ja ihmiskuntahan ei ole alun perin maapallolta kotoisin. Vaan ihmiskunta on tullut avaruudesta. Ihmiskunta oli semmoinen, no sitä voi kutsua vähän samanlaiseksi rooduksi tai samanlaiseksi jutuksi kuin ehkä joku syöpä. Niin se tuli sieltä avaruudesta ja huomasi, että hei, tuolla on tuommoinen planeetta, johon me voidaan mennä sotiin öljystä. Ja sitten kaikki oli siinä sit samaa mieltä, että ihan vitun hyvä idea, että mennään sinne ja sitten soitetaan amispoppia samalla, kun me pyöritään ympäri jotain toria sitten sillä sotimalla saadulla öljyllä. Ja kaikki olivat samaa mieltä sitten siinä superfiksujen alienorganismien koaliitiossa, että vitun hyvä idea, mennään ja sitten ne meni. Se, että miten Jumala liittyy tähän kaikkeen, niin Jumala liittyy tähän siinä mielessä, että Jumala oli se tyyppi, joka halusi niin kuin estää tai olla silleen, että ei vittu, että meidän on kyllä pakko tehdä tälle touhulle jotain, että hävettää katsoa tämmöistä. Jumalalla ei silleen tässä hommassa ollut niin kuin paljonkaan pelimerkkejä, koska ei Jumalalla ollut mitään osakkeita missään ja ei Jumalalla ollut tämmöistä. Ne oli niitä mielikuvitusystäviä, jotka omisti kaiken. Jumala ei omistanut silleen mitään. Se oli hankala tilanne silleen niin kuin Jumalan kannalta. Et hirveen vastuu, mutta sinänsä ei mitään pelissä. Eihän siitä mitään hyvää sitten seurannut. Mutta joka tapauksessa. Jumala sitten siinä vaiheessa, kun koko idioottien kylän kansa oli sitten delannut siihen vitu suihkutteeseen tai mikä ruiskutteeseen sitten. Oli kaikki delannut sitten siihen. Jumala sitten siinä vaiheessa niin kuin reflektoi sitä kaikkea, mitä oli tavallaan tapahtunut. Että ne oli tullut sieltä avaruudesta ne ihmiset, ja, tai siis ne mielikuvitusystävät, ja vallottanut koko planeetan ja tappanut toisiaan ihan vitusti ja ajanut vittu mersuilla ympäriinsä ja soittanut amispoppia ja silleen sodista saadulla öljyllä. Ja kelannut, että se on hyvä idea. Niin Jumala sitten siinä vaiheessa niin kun ajatteli sitä, että olisiko mahdollista, että maailmankaikkeudessa olisi joku fiksumpi tai niin kun älykkäämpi organismi, joka ei tekisi tälleen. No, Jumalahan aloitti sitten tietty etsinnän. Ja se etsi. Mutta ei Jumala löytänyt saatana maailmankaikkeudesta yhtään semmoista älykästä organismia, joka ei olisi niin kuin harrastanut tämän tyyppistä niin kuin toimintaa. Et yksi planeetta, minkä Jumala löysi, niin oli semmoinen ihan vitu ihmeellinen, että se oli valjastettu sitä varten, että sieltä kasvatettiin semmoisia ihan vitu isoja jäniksiä. Siis ne oli niinku, että jos tiedätte, että miten korkea on se korkein, mistä hypätään uimahallissa, se on joku 10 metriä, niin sen korkuisi jäniksi, niin jäniksetkin yleensä hyppii, niin sen korkuisia jäniksiä kasvatettiin semmoisella planeetalla. Ja sitten oli semmoinen toinen rotu. Ja se oli siinä mielessä tosi mielenkiintoinen rotu, että ne valmisti semmoisia, ne oli jotain ihme juttuja, mitä levitettiin niin kuin naamaan silleen. Ja sitten ne testasi niitä niillä jäniksillä.
se oli tosi mielenkiintoista, kun ne aina välillä totesi, että tämä jänis sai nyt syövän ja toi nyt sai tota, en mä vittu tiedä. En puhuta näistä vitu hävyttömistä sairauksista tässä, mutta joka tapauksessa ne sai semmosia vitu sairauksia sitten. Ja Jumala sitten kelasi siinä vaiheessa, että kun se oli vittu haravoinut sitä maailmankaikkeutta ympärissä ja ollut silleen, että eikö täältä mistään löydy älyllistä elämää. Ja että täältä löytyy vaan tämmösiä vittu kansoja, jotka testaa jotain vitun värikkäitä vittu voiteita jollain vittu jättijäniksillä, että eihän tässä ole mitään järkeä enää. Jumala oli siinä vaiheessa jo tosi niinku surumielinen siinä mielessä. Ja mitä kävi tässä vaiheessa, niin tässä vaiheessa tietysti kävi se, että Jumala lähetti oman poikansa, jonka nimi oli Jeesus Nasaretilainen. Se lähetti sen sinne vitu meikkausplaneetalle, jossa ne testasi niitä kaikkia, tai siis jossa asui niitä tyyppejä, jotka teki niitä vitu kosmetiikkatuotteita. Ja testasi niitä siellä toisella planeetalla, jossa oli niitä vitun isoja jäniksiä. Niin Jumala lähetti sen Jeesus Nasaretilaisen sinne. Ja sitten siinä kävi silleen, että kun se Jeesus Nasaretilainen pääsi sinne, niin ne jotka teki niitä kosmetiikkatuotteita, niin sanoi Jeesukselle, että hei, että me voitaisiin tehdä semmoinen elokuva. Meillä on tämmöisiä videokameroita, ja sitten ne näytti ne videokamerat. Ja sitten sanoi, että me voitaisiin tehdä semmoinen elokuva, että me niinku näytettäisiin siinä elokuvassa semmoinen, että sut niinku ristiinnaulittaisiin, koska sä sanoit ihmiselle, että niiden pitäisi välittää toisistaan. Ja sitten Jeesus oli sille ei vittu ihan vitun käytistä tehdään se. Ja sitten teki sen. Ja sitten siitä kirjoitettiin semmoinen kirja, nimi oli vissiin joku Raamattu. No, tämä Raamattuhan oli semmoinen kirja, että sitten siinä niinku yhteisössä, tai siinä planeetalla, jossa sitten näitä kosmetiikkatuotteita sitten valmistettiin, niin ja silleen, niin siinä sitten kävi näin, että niitä vittu raamattuja, niin päätyi sitten ihan vittu joka puolelle silleen sitä maailmankaikkeutta. Se oli ensinnäkin hankala tilanne, kun jossain vaiheessa mikä se planeetta oli? Nimi taisi olla joku maa tai jotain. Olikohan se? No joo, vissiin joo. Planeetta, maa tai jotain. Sijaitsi jossain siellä, en mä muista. Siinä lähellä oli joku Mars ja joku Venus ja sitten niinku, joku Jupiterkin kai ja vissiin joku Saturnuskin. Saturnus oli siinä mielessä mielenkiintoinen planeetta, että saatanalla oli Saturnuksessa tuommoinen päämaja niinku ennen sitä kun ihmiset rupes niinku kun ihmiset hän on tietysti kasvanut maasta, että ihmiset istutettiin maapallolle jossain vaiheessa ja sitten kasvatettiin maasta siinä sinne planeetalle sitten päätyneet sanottiinko niitä raamatuiksi sitten. No, tämä oli vitu hankala tilanne, kun niitä raamattuja oli sitten siellä maapallolla joka paikassa. Ja sitten joissakin niissä raamatuissa oli vielä semmoinen bonus, semmoinen DVD siellä niin kuin messissä. Ja siinä oli sitten se elokuva. Ja kun ne oli tehnyt siellä planeetalla sen niin vitu hyvin, niin ne usko, että se on niin kuin ihan todellista. Ja että tämmöinen Jeesus Nasaretilainen niin on niin kuin ollut ja tämä on ollut niin kuin Jumalan poika. Ja niinhän se olikin, mutta tosiasiassa kun se niin kuin juttu oli lavastettu, niin sitä kohtaa ne ei tajunnut. No, miten tämä liittyy niin kuin nykyaikaan? Niin tämä liittyy silleen, että kun mulla on nyt sanottu tai kun mulla on nyt lähetetty tätä tietoa tässä, niin Jeesus Nasaretilainen on nyt tulossa uudestaan tänne niin kuin maapallolle niin kuin ensi viikolla. Ja se on tulossa tuomaan meille semmoista ilosanomaa tästä. Sillä on mukaan semmoisia raamattuja. Ja sitten niissä on niitä bonus DVD:itkin mukana. Se, mitä mä halusin tässä sanoa, niin on se, että te voitte ostaa multa tämmöisen raamattu, jossa on tämmöinen bonus DVD messissä. Täällä on tämmöinen pieni huomautus vielä. Voitte huomata, että tää lukee, että ei lavastettua materiaalia.
Tämä on tietenkin valhe, mutta ei se haittaa. No, mutta joka tapauksessa niin, niin tosiasiassa tämä koko juttu oli pelkkä mainos. Mutta kiitos, että katsoitte.